ja on ollut kauhean koripallossa mukana kauan. Tosi, mä lähden tästä liikkeelle, että tosi hienoa, että pojat nosti tuon ystävyyden agendalle ja kaveruuden. Sillä nyt kun mullakin on näin paljon ikää, niin mulla on ollut aika paljon tosiaan koripallokavereita, mutta totta kai peleissä on ollut niitäkin, joiden kanssa on oikein takuttu matseissa ja inhottu. Mutta tänä päivänä jopa vimpeliläiset ja lapualaiset ja seinäjokisia, kaikki otetaan aika lähialueen poikia, niin ne, joiden kanssa on takuttu ja hyvä, että ei ole vähän niin kuin pientä kyynärpäätä annettu vatsan seutuille jossain tiukassa tilanteessa ja jäänyt vähän huono maku pelistä, kun ei tuomari ole huomannut kaikkia, niin kun on tullut tässä kauhean osalta saavutuksia, niin kyllä mullekin on tullut paljon tämmöisiä tsemppiviestiä nykysometuksen kautta, että hienoa sillä kauhealla ja hyvää. Ja anteeksi, opettaja. Mä luulen, että sulta ostettu puhelin rupesi soimaan taskussa, mutta ei. Ei mennyt kaikki opit silloin jakeluun. No niin, hyvä. Nyt kun ollaan tässä luokkatilanteessa, niin mennään vähän tämmöiseen keskustelutyyliin, että tekin saatte osallistua, niin mä heitän teille kysymyksiä. Missähän kauhealla, kuulkaa, on pelattu, mitä teille sanoisi, missä on semmoinen ensimmäinen kauhean koripallokenttä, koripallopaikka, koripallosali? Heittäkääpä sieltä arvauksia. Vanhemmatkin saa osallistua. Eli Samit ja Ertit ja Petrit. Aron kouluun. Ja väärin? Väärin. Aron kyllä se liikuntahalli sieltä, se vanha. Väärin? Tarkoitat urheilutaloa, suojeluskuntataloa. Sä voit, tuota ei ole tarkistettu, mutta sanotaan suoraan, että Aronkylään on tuotu ensimmäiset ulkokorit, jotka on tuotu joskus vuonna sotien jälkeen 45-46. Kuinka moni teistä on käynyt Sanssin koulussa sellainen vanha havisena, kun Suomen eduskunta muutti sinne liikuntasaliin? Eduskuntamuseotiloissa. En tiedä, koska sinne on laitettu ensimmäiset koritelineet. Koska sillä on pelattu, mutta se on kuitenkin vanhin sali. Sarja pelejä on pelattu sitten tuota, niin kahdella vanhalla koululla, arvaatteko mitkä ne on? Toinen on hirmu lähellä. Lukion sali on yksi. Siellä on yksi koripallokuva otettu, jossa tunnistettavia henkilöä. Tiedätkö kaikki sellaisen imitaattorimiehen kuin Mika Alapanulan? Onko tuttu? No ei, se ei ole sillä pelannut, mutta hänen isänsä. Mulla on sellainen kuva sieltä. Ja sitten toinen sali on ollut nykyinen Sanssin koulu, joka on nyt sitten sisäilmaongelmien takia tavallaan pois käytöstä, mutta se sali on aika terve, niin siellä on myöskin pelattu 50-luvulla. Mutta ensimmäiset kentät Kauhealla on kolme ulkokenttää. Eero Kouhi-niminen kansankynttiläksi sanottiin, mitä kansakouluopettaja siihen aikaan toi sodat. Milloin sota käytiin? Pensasneuvostoliittoa vastaan, eli ryssää vastaan, tiedättekö? Millä vuosikymmenellä? Muistatteko ollenkaan? Rohkeasti vaan heittäkää! Paavo tietää. Tietääpä. Ette vai kehtää sanoa, että jos tekee virheen. No mä autan sen. Talvisotahan on, Robertti tietää. 30-luvun alkoi, koska onko talvisota? 39. Ja siitä se jatkui vuoteen 44. Tapeltiin verisesti. Mutta sieltä rintamalta tuli jotakin hyvää, ettei vaan sankarivainajia. Sieltä toisen Eero Kouhi toi koripallon Kauhajoelle. Ja Eeron ansiosta ensimmäinen kori, mulla on vieläkin kuva siitä, että nuo rakennukset on tallella, niin on nykyisen kahden Aninkoulun rakennuksen puurakennuksen välissä oli ulkokenttä. Siinä on kuva, jossa vapaaheittäjä heittää tällä tavalla vielä. Se oli se hien paras tyyli, mitä on keksitty, niin vapaaheitot haarojen välistä. Sillä heitettiin yli 100% ja oli onnistunut, nyt ei päästä, kun parhaimmat pääsee 90. No nämä oli niitä Baroni Münchhausen juttuja. No, niihin vanhoihin aikoihin vielä, kun se oli sitä historian siipien havinaa, niin tiedättekö yhtään Kauhotista tosi vanhaa koripalloilija nimeltä? Kenen sukulaisia, ystäviä, paappoja, isiä on pelannut? Markku, ole hyvä! Koskilammen Simo. No, muutin Kauhoille 71 ja noustiin sitten ensimmäinen askel ylemmäksi. 72 noustiin seuraava, alimmasta sarjasta seuraavaan.
Sitten pelattiin vaikka kuinka kauan, että noustiin tavallaan niin vasta Aten kakkosdivisioona, niin noustiin 79. Ja sitten meni pitkä aika ennen kuin noustiin ykkösdivisioona vuonna 98. Siinä oli tuota niin, päävalmentajana oli eräs urheiluvälineiden myyvä tosi hoikka poika, saman katon alla missä asuu, tosi hoikka Markku. Tiedättekö kuka oli sinun kysymyksessä valmentajana, jonka ääni kuuluu yläkatsomosta, tuomari hereillä. Ei te tiedä kukaan. Vanhemmat auttakaa. Sami. No Mika Perälä. Mika Perälä. Tiesittekö Mika Perälästä, että silloin kakkosivision aikoina julkaistiin koripallon vuosikirja, jonka kannessa oli Mika Perälä. Se oli joskus 90 vähän alkupuolella. Suomen sarja, eli kakkosdivaaritason kaikkien aikojen paras koritekijä pistearvolla, mä muistan vieläkin sen, 36,2. Kyllä joka ikinä tekee 36 pinnaa silloin tällä, mutta tekee tasaisesti keskiarvona ja vielä sen 0,2 päälle. Mika oli ankara sukittaja, hyppyheittäjä ja läpiäjäjä ja nopea kuin mikään ja hirvittävä pomppu. Silloin kaikki se massa, mitä Mikalta nyt löytyy, oli piilolihaksina ja hän 180 senttisessä kaverissa tuota, niin oli ihan donkkitaitoinen kaveri, tosi vaan harjoituksissa pikkusen mataliin koreihin. Ja siitä nyt kiitetään. Tulisiko ketään muuta vanhaa koripalloilijaa mieleen, joka on nykyään, ehkä voisi sanoa pienenä kahden pisteen vinkkinä, niin on Karhun ykkösjoukkueen koripallofani numero 1. Olette nähneet katsomassa aina siellä... Mikä se on se Aleksin Paappa? Niin, aivan oikein. Mikä on Aleksin Paappa? Se pitää teidän junioreiden, se kuuluu koripallojuniorin yleiskarhusivistykseen. H-E-S. Hessu. Aivan oikein, Hessu Ylipentilä. Olin tässä TV-ottelussakin, pääsi tuota niin, tai kunnaksin haastatteluun. Kunnas ei kyllä siinä kuiskannut, vaan kysyi ihan terävästi. Terävästi Heikiltä fanituksesta ja Heikki liikuntakyvyttömyydestä huolimatta niin on käynyt katsomassa ylivoimaisesti faneista eniten Karhun vieraspelejä viime vuosien aikana. Itse olen käynyt sen koripallo taitoleen läpi, että ensiksi pelasin, sitten valmensin, sitten siihen niin kuin Valtterillakin, niin muun muassa tuomaroinkin sitten yleensä aika heikolla menestyksellä. Aina tuli enemmän tuota, niin negatiivista palautetta kuin positiivista, mutta se on, älkää pelätkö, kyllä tuomaroida kannattaa, kyllä se on monesti hyviäkin hetkiä. Varsinkin silloin, kun äiti tulee kiittämään ja kauniit naiset. Sitten mentiin tosiaan ajassa niin paljon pidemmälle, että tuota, nämä uudet hallikun valmistui ja Karhu nousi pääsarjaan, niin tuota, sitä mukaan minullakin ikä karttui ikä niin, mutta sitten tämä hupeni tämä koripallon parissa kanssa tekeminen, että viimeiset on ollut silloin, kun oli vielä Hakiksen ja YP:n kaverina siellä C-poika-tasolla, että siitä joukkoista on ainakin Kalle tuota, on täällä. Ja silloin meillä kävi lainassa, Paavo pelasi joskus ja Robertti kävi silloin, kun ei löytynyt pelaajia, niin olitte vähän lainassa sieltä alimmista ikäluokista ja onko täällä muita. Itse sillä tavalla olla muita poikia, jotka oli silloin avittamassa.